Kun sun videos on hyvin optimoitu hakukoneita ajatellen, niin silloin se nousee katsojalle sinne ruudun oikeaan reunaan suositellut videot listalle YouTubessa. Mutta sen jälkeen se pitäisi saada vielä se katsoja klikkaamaan sitä videoa, ja siinä tämä pikkukuva thumbnail on avainasemassa. Morjes, tässä videoneuvos, kanava, joka auttaa sua tavoittamaan yleisöä ja menestymään YouTubessa. Ja jos sä oot ensimmäistä kertaa täällä, niin kannattaa painaa heti sitä tilausnappia, nimittäin täällä tehdään video tosissaan, joskaan ei vakavissaan. Ja tälle pikkukuvalle eli thumbnailille on luonnollisesti suositellut tiedostokoot ja tiedostomuodot. Mä kirjoitan ne tuohon tämän videon kuvauksiin, mutta nyt keskitytään siihen, että miltä se kuva näyttää. Kun sä lataat video YouTubeen, niin YouTubehän itse luo sulle 3 ehdokasta sen videon pikkukuvaksi. Sen systeemin kunniaksi on kyllä sanottava, että se löytää sun videosta juuri ne kohdat, jotka on hyviä thumbnaileja. Se mekanismi muutettiin joskus vuosi sitten se algoritmi siinä takana ja sen jälkeen ne on ollut ihan täsmäosumia. Mutta jos me halutaan kiinnittää sen katsojan huomioon, niin tämä pelkkä kuva ei välttämättä riitä, vaan meidän pitää vähän ehostaa sitä. No minkälainen on sitten hyvä videon pikkukuva? Ensinnäkin sen pitäisi olla sen sun kanavas ulkoasun mukainen sen thumbnailin, se pitäisi tukea sitä brändiä. Esimerkkinä voidaan käyttää vaikka tämmöisen YouTube-kurun kuin Daryl Evesin kanavaa. Siellä on kuvakkeet selvästi tunnistettavissa, kenen kanavasta on kyse, kenen videosta on kyse. Siinä voidaan jo vähän kyseenalaistaa, että onko nämä liiankin samanlaisia, että tunnistaako se katsoja nyt enää, että onko hän katsonut tämän videon jo vai ei. Mutta ihan samalla lailla niin tuossa mun pääkanavallani, Velogi, pyöräilykanavalla, niin katsoja kun näkee sen thumbnailin, niin se pitäisi heti hoksata, että oho, tossahan on Velogin video. Mä luon ne kuvakkeet Photoshopissa, ei siihen niin järeitä työkalua tarvita, mutta kun mä käytän kuvakäsittelyä muutenkin, niin mä teen ne siellä. Parhaimmillaan se pikkukuva on silloin, kun se on selkeä. Eli siihen ei kannata tunkea paljon tavaraa, vaan pikemminkin yrittää selkeyttää sitä. Less is more, sanoo amerikkalaiset, eli mahdollisimman vähän tavaraa, jotta se, mitä siinä on, erottuu. Täytyy muistaa, että useimmiten tämä pikkukuva esiintyy varsin pienessä koossa siinä ruudulla, vaikka kännykässä. Ja vaikka tietokoneellakin, niin sitten kun siinä on tiedostolistaus tai joku, niin se ei paljon sormenpäitä suurempi se thumbnaili ole. No siitähän se thumbnailin nimi tulikin. Eli kun sitä thumbnailia tekee, niin kannattaa ihan oikeasti testata, miltä se näyttää pienessä koossa, ennen kuin pistää sen julkaisuun. Ja kun me kerran yritetään ihmistä saada klikkaamaan sitä kuvaketta, niin ihminen on vaistojensa varassa toimiva otus. Ihmisen kasvot jostakin syystä vetää ihmistä puoleensa. Se klikkaa kasvokuvaa herkemmin kuin mitä tahansa muuta kuvaa. Varsinkin jos niillä kasvoilla on ilmeikkyyttä, niin entistä enemmän vetoo ihmisen. Monesti on koettu myös hyväksi, että lisätään siihen kuvaan tekstiä, koska taas se teksti näkyy monessa paikkaa isompana kuin sitten se varsinainen videon nimi tekstimuotoisena. Ja tässä fontissa, niin kuin muussakin värityksessä, kannattaa siinä kuvakkeessa suosia kontrasteja, koska silloin se pomppaa paremmin esille sieltä kuvakkeiden massasta. Hyvä esimerkki tämmöisestä tyylistä on Brian G. Johnsonin kanava. Siellä kuvakkeet on tunnistettavissa helposti tämän kanavan kuvakkeiksi. Ne on huomiota herättäviä, niissä on kontrastia ja silti ne on taas lajiteltu aihepiireittäin vähän erityyppisiin kuvakkeisiin, mutta silti ne tunnistaa, että ne on saman kanavan kuvakkeita. Ja muista, älä tee clickbaitteja, eli semmoisia katteettomia, klikkaamaan houkuttavia thumbnaileja. Ne ei toimi nykypäivän YouTubessa. Tässä oli meidän vinkit tänään koskien videon pikkukuvaa. Kiitos kun kattelit ja paina sitä yläpeukkunappia, jos tykkäät, että tämän tyyppisiä vinkkivideoita saa tehdä toistekin. Nähdään taas ensi videolla. Moi!